No niin, oikein hyvää iltapäivää teille kaikille. Ihana nähdä oikeasti ihmisiä täällä niin kuin livenä kasvotusten osallistumassa tapahtumaan. Tänään ollaan kasvumarkkinoinnin, luovuuden ja datan äärellä. Markkinointifoorumin puitteissa ideoitiin tällaista tapahtumaa ja jotenkin itse mietin luovuutta, niin mietin sellaista taiteellisuutta, mutta musikaalisuutta, mutta ehkä se on sellaista arjen ongelmanratkaisuakin, mitä pystyy sitten markkinoinnin hyödyksi käyttää arjessa. Tänään mun nimi on tosiaan Jokelan Pia-Marika, mä tuun tuolta Intosta. Into Seinäjoki on kaupungin kehitysyhtiö ja meidän tehtävänä on auttaa yrityksiä kasvuun, oli se sitten oman toiminnan kehittämisen kautta tai ihan toimipisteiden laajentamisen tai tänne sijoittumisen puitteissa, niin sellaisissa asioissa ollaan yritysten apuna. Ja markkinointifoorumin tehtävänä on ollut tuoda markkinointia tykö tänne alueelle, nostaa uusia teemoja, mitä markkinoinnin alalla on, ehkä rohkaista alueen yrityksiä tekemään ennakkoluulotonta markkinointia, mikä taas sitten auttaa heitä siihen kasvuun. Tänään meillä on Pauliina Hautamäki VSTR:ltä ja Heidi Petäjämäki Rauhala-yhtiöt konsernista syventämässä meitä tähän kasvua markkinoinnilla aiheeseen. Molemmille on varattu noin puolen tunnin puheenvuorot ja puheenvuorojen päätteeksi on muutamia minuutteja aikaa kysyä kysymyksiä, jos teillä herää. Linjoilla on noin 40 henkeä ilmoittautunut mukaan ja linjoilta verkosta otetaan kysymyksiä kanssa mukaan, eli chatin kautta voi esittää sitten sieltä kysymyksiä. Molempien puheenvuorojen jälkeen käydään niitä läpi. Mutta olisiko aika päästä Pauliina tänne lauteelle? Ota vaan tila haltuun, mä laitan esityksen päälle tuonne verkkoon myös tien. Yes. Kiitos Pia-Marika ja mä tartun heti tähän mikrofoniin, koska entinen kollegani Tapio Seppälassila on jättänyt minun lähtemättömän muiston Intolta, koska hän on kehoittanut aina tarttumaan mikrofoniin, kun sellainen on otettavissa, niin se ottaa niin kuin homman haltuun. Tosiaan tänään päivän tavoitteena pohtia sitä, että mitkä on luovuuden ja datan roolit osana yrityksen kasvuun tähtäävää markkinointia ja brändäystä ja jakaa sitten käytännön vinkkejä myös datan keräämiseen ja sen hyödyntämiseen. Tuun nyt itse tässä omassa puheenvuorossa lähestymään tätä aihetta brändin rakentamisen näkökulmasta ja sen vuoksi, että ajattelen niin, että kasvuun tähtäävässä markkinoinnissa on syytä olla oikeassa suhteessa magiikkaa ja logiikkaa. Nimi on tosiaan Pauliina ja tuun yrityksestä nimeltä VSTR, tuttavallisemmin Boosteri. Ja mulla on toimittu markkinoinnin kumppanina meidän asiakkaille ja rakennettu menestystarinoita vuodesta 2008 lähtien. Ja palveluina me tarjotaan tällä hetkellä strategiatyötä, markkinoinnin suunnittelua ja johtamista, brändi-ilmeitä, viestiä, digitaalisia ratkaisuja, markkinointimateriaaleja, viestintää ja sisällön tuotantoa. Meitä on parisenkymmentä iloista markkinoinnin ammattilaista tuolla keskuskatu 10 Seinäjoen keskustassa ja me ollaan yrityksenä tuollaisessa, sanoisin niin kuin murrosikäisen vaiheessa, me ollaan 13 vuotta tulee täyteen ja sellä tavalla niin kuin vähän tuollainen teini-ikäisen murros tosiaan päällä, että vuoden vaihteessa meidän yrityksen perustaja Luoman Tero jäi päivittäisestä toiminnasta, siirtyi hallituksen puheenjohtajan rooliin ja sitten itse otin yrityksessä toimitusjohtajan roolia haltuun. Ja sillä matkalla tässä nyt sitten ollaan. Ja myös meillä niin kuin strategiatyö menossa ja haetaan uutta suuntaa tämmöistä kasvumarkkinoinnista, kasvuun tähtäävästä markkinoinnista. Tosiaan mä oon Pauliina ja mä oon 3 lapsen äiti. Ja tosiaan tuossa Boosterilla nyt sitten aloittanut kipparina ja mä oon kyläilijä. Mä asun tuolla vähän syrjemmässä pienessä Nopankylä nimisessä kylässä ja kyläilijä myös sen takia, että mun mielestä on kauhean kiva ottaa pyörä alle ja purauttaa kaverilua kahville. Että semmoista niin kuin vaikka korona-ajassa ollaankin, niin on kiva nähdä ihmisiä.
Me ollaan mun perheen kanssa paluumuuttajia. Tuolta Tampereelta muutettiin 10 vuotta sitten ja on saanut olla tosi mahtavissa, kivoissa työpaikoissa, mahtavien ihmisten ympäröimänä Seinäjoen ammattikorkeakoulussa ja sitten järjestävällä taholla täällä Into Seinäjoella. Ja koen, että ne on ollut hienoja näköalapaikkoja tähän Seinäjoen ja maakunnan yritysten kehittymiseen ja kasvuun. Ja minulla on pari tuommoista mietelausetta, mitä tykkään viljellä elämässäni. Niin ensinnäkin se, että inspiraatio on mun mielestä 99% perspiraatiota. Eli kun lähtee tekemään, niin syntyy yleensä se, vitsi, että on kivaa. Ja toinen, että tätä en olekaan koskaan yrittänyt, joten luulen, että ihan varmasti onnistuu. Eli kun uutta tulee eteen, niin otetaan homma haltuun ja kokeillaan, toimiiko. Jos ei toimi, niin kokeillaan järpäisesti uudestaan tai hylätään ja tehdään jotain muuta. Tulen tosiaan puhumaan tässä tästä brändin rakentamisesta ja siitä osana kasvuun tähtäävää markkinointia. Ja tarkoitan tällä sitä, että kaikkia niitä toimenpiteitä ja tavoitteita, mitä yritys tekee, rakentaakseen sitä omaa tunnettuutta ja mielikuvaa siitä, mitä tämä yritys tekee, mitä se tarjoaa, mitkä on ne asiakashyödyt ja miksi tästä firmasta ylipäätänsä pitäisi olla kiinnostunut. Brändin rakentaminen tarvii taakseen luovuutta, mutta mitä luovuutta ja kenen luovuutta? Ja kun nyt edustan markkinointitoimistoa, niin luovuudella ehkä vähän kärjistetysti ajatellaan niin kuin vain sitä AD- tai graafikon työtä, mutta näen luovuuden hyvin moninaisena asiana ja niin kuin Pima tuossa alustuksessaan sanoi, niin tämmöisenä niin kuin ongelman ratkaisuna. Jos miettii brändin rakentamista, niin siellä taustalla pitää olla yrittäjän tai sen toimitusjohtajan tai markkinointijohtajan luovuutta tehdä niitä bisnespäätöksiä asiakkaista, kohderyhmistä, siitä mitä tarjotaan, positiosta, arvoista, visiosta ja missiosta. Sitten AD:n graafisen suunnittelijan luovuus, niin se on sitä, että osataan muuttaa ne bisnespäätökset visuaalisuudeksi ja kertoa se mielenkiintoisella tavalla logona, fonttina, värinä, kuvina, materiaaleina sinne kohderyhmään. Mitä on sisällön tuottaja ja copywriterin luovuus? Se on sitä, että osataan kertoa brändistä houkuttelevasti, systemaattisesti, yhdenmukaisesti eri kanavissa ja siten, että se on myös löydettävissä sieltä internetistä. Ja digimestarin tai web-taiturin luovuus on kohdentaminen tuloksekkaasti, verkkosivut, eri kanavan valinnat, datan kerääminen, erilaiset testaukset, datan analyysi ja markkinoinnin edelleen kehittäminen. Sitten taas toisaalta luovuus tarvitsee taakseen dataa. Ja mulle vähän toi data on ehkä välillä vähän semmoinen, että niin kuin sanana, vähän semmoinen jotenkin fiini tietyllä tapaa, että mä haluaisin mieluummin puhua tiedosta, sitähän se on, että dataa, sitä löytyy tässä digitaalisessa maailmassa valtavat määrät, on verkkosivuanalytiikkaa, eri työkalujen antamaa tietoa meille, miten asiakkaat meidän markkinointiin reagoi, mutta toisaalta pitäisi myös muistaa vähän tämmöiset perinteisemmätkin tavat, voi kysyä, voi tehdä tutkimusta, selvittää, seurata, mitä maailmalla tapahtuu ja hyödyntää sitä tietoa markkinointiin. Sitten muutama sana halusin ottaa tähän, kun valmistelin tätä esitystä, niin tutustuin Seinäjoen ammattikorkeakoulun tekemään tämmöiseen kasvuyrittäjyyden tutkimukseen. Ja tämä oli minusta, se oli mielenkiintoista tietoa siellä. Siellä kasvua tarkasteltiin liikevaihdon näkökulmasta ja nimenomaan täällä eteläpohjalaisten yritysten kasvua. Niin sen mukaan eteläpohjalaisista yrityksistä noin viidennes kuuluu nopean tai kohtalaisen kasvun piiriin. Ja kun sitä tarkasteltiin liikevaihdon näkökulmasta, niin näillä yrityksillä kasvu oli 5%
tasasta kasvua 3 viimeisen vuoden aikana. Ja kun näitä yrityksiä oli tutkittu, että mikä heitä yhdistää, niin sieltä nousi digitaalinen kyvykkyys ja markkinointikyvykkyys. Ja joko nämä yritykset olivat rakentaneet näitä osaamisia omaan yritykseen tai hankkineet sen kumppaniverkoston näihin asioihin. Tyypillisestihän niin kuin kasvua sitä tarkastellaan aika usein niin kuin liikevaihdon kasvuna, mutta ajattelin, että otan tähän vähän muitakin näkökulmia kasvuun. Kasvu on tietenkin myös katteen kasvattamista. Ja meidän maakunnassa paljon puhuttaa tällä hetkellä tämä osaajapula. Varmasti on myös ihan konkreettisesti tarve niin kuin saada lisää niitä osaajia, mutta näen, että brändin rakentaminen ja sen kehittäminen voi myös olla avuksi siinä, että rakennetaan sitä työnantajan mielikuvaa ja näin houkutellaan ja kasvatetaan yrityksen osaajia. Asiakastyytyväisyyden kasvu, eli brändin rakentamisen tärkeää on asiakaskokemuksen rakentaminen. Tähän myös oman henkilökunnan drive ja semmoisen innostuksen kasvattaminen. Jos miettii yrityksen brändiä ja sitä, että mitä se yritys merkitsee sille omalle henkilökunnalle, niin kun lähdetään strategisesti kehittämään sitä brändiä, mietitään, että mikä se meidän ydinjuttu on, niin mä uskon, että se lisää myös oman henkilökunnan semmoista vitsit. Tämä on se mielenkiintoinen juttu. Ja paras mahdollinen hinta voi olla myös kasvun tavoitteena. Tavoitteena saada paras mahdollinen kilohinta tai tuntihinta palvelulle. Sitten pohdiskelin myös sitä, että jos miettii niin kuin kilpailutilannetta alalla kuin alalla, niin vaikka sä et olisikaan hakemassa mitään valtavaa 5-10% liikevaihdon kasvua, niin pysyäksesi kilpailussa mukana, niin on tärkeää joka tapauksessa kehittää näitä asioita. Mä ajattelin tähän ottaa tämmöisen, että miten niin kuin itse ajattelen tästä kasvumarkkinoinnista, että mistä se koostuu, niin ajattelen näin, että se koostuu kahdesta tasosta tietyllä tapaa, eli tästä strategisesta brändin rakentamisesta ja sitten taktisesta markkinoinnista. Ja brändin rakentamisessa siellä tavoitteena brändin tunnettuuden ja halutun mielikuvan vahvistaminen ja asiakkaiden sitoutumisen vahvistaminen. Mittareina siellä voidaan käyttää esimerkiksi bränditunnettuutta, mielikuvia tai vaikkapa asiakashankintahinnan kehitystä. Ja mistä sitten sitä tietoa saadaan, niin bränditutkimus, brändihaut ja kyselyt voivat olla siinä esimerkiksi lähteinä. Puolestaan taktisessa markkinoinnissa, niin siellä haetaan tiukempaa konversiota, liidejä, ostotapahtumia, seurataan sivustokävijä määriä, yhteydenottoja, latauksia ja siellä tavoitteena on selkeästi kasvattaa suunnitelmallisesti myyntiä, katetta, liidimääriä. Ja jos miettii näitä niin kuin aikajännettä, niin brändiä rakennetaan vuosien kuluessa, taktista markkinointia tehdään, toteutetaan, kehitetään päivä, viikko, kuukausitasolla. Ajattelenkin niin, että kasvuun tähtäävässä markkinoinnissa pitää olla oikeassa suhteessa näitä molempia. Pitää olla totta kai sitä, että millä me haetaan koko ajan lisää euroja kassaan ja myydään, mutta toisaalta sitä tukevaa, sitä pitkää pinnaa ja pitkän tähtäimen tavoitteellista brändimielikuvan rakentamista. Ja miksi? Niin yksinkertaisesti siksi, että vaikea ostaa, jos ei tunneta. On tutkittu, että 60% kuluttajista ostaa mieluummin tutulta kuin tuntemattomalta brändiltä. Ja se tunnettuus luo luotettavuutta ja uskottavuutta sille brändille. Sitten toinen näkökulma siihen, että miksi brändin tunnettuutta pitäisi rakentaa tai pitää rakentaa, niin se, että on tärkeää olla siellä asiakkaan muistilisteristä
muistiliisterissä. Ja jos miettii, niin kun mietitte jokainen itseänne, niin eihän me olla koko ajan ostohousut jalassa ostamassa jotain, vaan sillä hetkellä, kun meille tulee se ostotarve, niin on tärkeää, että sen yrityksen kannalta, että asiakas muistaa juuri sut, että kyllä, tuolta käypäs katsomassa, että mitäs palveluita se Prima tarjosikaan. Otin tähän tämmöisen esimerkin, en tiedä onko hyvä vai huono, mutta otin kuitenkin. Mulla oli tuossa korona-aikaan tarve ostaa sukkia. Mä en tiedä, jotenkin kaikki sukat on mennyt yhtä aikaa rikki. Ja mä verkkokaupassa sellainen vaan, minkälaista tarjontaa tai mitä siellä olisi, että olisiko joku sukat, mitkä voisin tilata kotiin. Ja no en ostanut sitten mitään siinä, mutta yllätys, yllätys, kun menin tuonne somemaailmaan, niin lähti puskemaan sukkamainosta. Ja selvästi niin kuin taktinen markkinointi toimi äärimmäisen hyvin ja ilmeisesti kuuluin molempien näiden kohderyhmiin. Ja tutkin nämä molemmat. Happy Socks on mulle ennaltaan tuttu brändi. Tykkään todella paljon ja seuraan heitä muutenkin somessa. Tämä Karkelon sukka oli mulle aivan tuntematon tekijä. Ja kyllä, tosiaan tämä taktinen puoli toimi heillä mainiosti. Ja logiikkaa selvästi heidän markkinoinnissa oli. Mutta kyllä mä niin kuin sanoisin, että makiikka puuttu. Että jos mä kuulun heidän kohderyhmään, niin ei kolahtanut. Ja en myöskään ostanut Happy Socksin sukkia, ettei tämäkään minussa niin mitään varsinaista ostoa sitten saanut tapahtumaan, mutta kun menin sitten seuraavalla kerralla sittariin ja näin sen upean Happy Socksin telineen, niin muistin, että ai niin ne sukat, ja ostin ne siitä sitten matkaani mukaan. Sitten toinen esimerkki tai nosto tähän, niin on aika monta, jotka tunteekin Savolan Antti ja Novisen. Savolan Antti perusti parisen vuotta sitten konsulttibisnekseen ja VSTR:llä oli sitten ilo olla mukana siinä heti alkumetreillä käydä Antin kanssa läpi Antin yritystoiminnan tavoitteita, visiota, missiota, sitä miten Antti voi auttaa asiakkaita ja ketä ne asiakkaat on. Ja me saatiin sitten tehdä siihen tuo visuaalinen ilme ja viestit ja verkkonäkyvyys ja markkinointimateriaaleja. Ja niiden avulla Antti lähti tekemään sitten tätä bisnestään. Ja parin vuoden aikana, menee kyllä vähän henkilöbrändäyksen puolelle, mutta sallittakoon se, niin Antti on rakentanut LinkedInissä melkein 30 000 seuraajan tunnettuuden. Mua kiinnostaisi itseäni niin seuraavaksi testata sitä, että miten tämä Antin brändi Novise versus Antti Savola on tuttu sitten siellä hänen varsinaisessa kohderyhmässä. Että jos miettii kaupunkien, kuntien hankinta asiantuntijoita, niin onko Antti tunnettu siellä. Mutta minusta hyvä niin kuin esimerkki, että pieni yritys, mutta päätti panostaa heti siinä alkumetreillään näihin brändin niin kuin aineksiin. Ja ne ainekset on kantanut Antin liiketoimintaa koko tämän 2 vuotta, ja hän on rakentanut itselleen hyvän kokonaisuuden. Brändiin liittyy se hauskuus tai vähemmän hauskuus, että brändi on aina olemassa, haluttiin me tai ei. Kaikki asiakkaat, jotka on kohdannut sun yrityksen markkinointia tai ostanut, käyttänyt sun tuotetta, palvelua, kohdannut sun henkilökuntaa, niin heillä on muodostunut joku mielikuva sun yrityksestä. Ja sen takia ajattelen, että se on äärimmäisen tärkeää, että kun miettii, että markkinoin toimia, niin ottaa niin kuin itse haltuun sen, että näitä asioita me halutaan kertoa meistä ulospäin. Tältä me halutaan näyttäytyä. Tämä on se kokemus, mikä me halutaan jättää. Ja tutkia, että onko se niin, kokeeko se asiakas näin. Ja kehittää sen pohjalta. Mä otin tänne esimerkiksi Into Seinion, en kysynyt etukäteen lupaa, mutta mä ajattelin pyytää anteeksi sitten jälkeenpäin, jos ei saanut. Mutta otin tämän esimerkiksi sen takia, että
oliko oikein, että vuonna 2013, kun Frami ja se 2015, joo, Frami ja se yhdistyi, niin on jäänyt itsellä mieleen se, että kun lähdettiin sitten tätä uutta yritystä brändäämään, Sanna ja silloisen, oliko Leena ja Hannu oli siinä myös mukana, niin paljon pohdittiin sitä, että mitä into haluaa kertoa ulospäin ja mikä on se niin kuin fiilis, mitä halutaan välittää. Ja nimikilpailun kautta tuli tuo Into Seinäjoki nimeksi. Ja silloin se keskustelu oli sitä, että haluttiin niin kuin, tuoda sitä esiin, että into innostaa, energisoi alueen yrityksiä ja on yritysten menestystä varten. Ja tuolla BSTR:llä on ollut ilo sitten olla mukana tuossa visuaalisen ilmeen luomisessa. Ja into kyllä todella systemaattisesti rakentaa tiedostaen tai tiedostamatta, mutta se tulee se niin kuin intomaisuus ihan kaikessa kyllä esille. Ja mun mielestä oli jotenkin makea, jos miettii brändin rakentamista, kun se lähtee kuitenkin sieltä ihmisistä, ketä on töissä ja miten niin kuin se saadaan elämään se brändi. Niin Facebookissa oli Intolla kysymys Inton asiakkaalta, että miten te olette kaikki noin innokkaita ja energisiä aina. Niin tuo alku, että meille rekrytoidaan ihmisiä hyvällä palveluasenteella. Eli jo siinä vaiheessa, kun tulee uusia tai haetaan uusia ihmisiä, niin mietitään, että onko tämä henkilö intolainen, intomainen. Ja välittääkö sitä niin kuin omassa asenteessaan, mistä into haluaa puhua. Tuossa sanoinkin tuossa Savolasta, että mikä niinku itseä kiinnostaisi näissä molemmissa myös intossa, että tutkia sitä, että onko se viesti välittynyt ja miten nämä brändit tunnetaan siellä kohderyhmässä. Eli se, että oletko kysynyt, tiedättekö te, että miten tunnettu teidän brändi, teidän yritys on teidän kohderyhmässä ja mitä mielikuvia siihen liitetään. Me kysyttiin itse tänä keväänä ekan kerran. Meille tehtiin bränditutkimus ja nyt lähdetään sen pohjalta sitten kehittämään kompia. Jos ei ole kysynyt eikä tutkinut mitenkään sitä, että mikä se meidän brändin tunnettuus on, niin vaikea sitä on lähteä kehittämään. Ja liikkeelle lähdetään tietenkin siitä, että asetetaan tavoite ja mittari. Ja esimerkkinä tässä on nyt yksi ajatus siitä, että tavoitteeksi voisi asettaa vaikkapa kasvattaa bränditunnettuutta 5% halutussa kohderyhmässä tietyn ajan kuluessa. Ja tietenkin kohderyhmä pitää määrittää paremmin, mutta mistä se tieto saadaan, niin se on bränditutkimus. Sitten muutamia ideoita tavoitteeksi ja mittareiksi. Eli voidaan lähteä kehittämään sitä top of mind -bränditunnettuutta, eli sitä, että mitkä 3 brändiä tulee asiakkaalle mieleen johonkin tuotekategoriaan liittyen. Autettu tunnettuus puolestaan on se, että asiakkaalle annetaan lista, vaikkapa nyt niitä käytetään vaikka sukkia esimerkkinä, vaikka 20 eri sukkamerkkiä, ja asiakas kongaa sieltä ne, jotka hän tunnistaa. Harkintaryhmään kuuluminen taas on se kysymys, että tutkitaan sitä, että jos olisit nyt ostamassa tätä ja tätä tuotetta, niin mitkä näistä tuotteista valitsisit. Ja tämä on mielenkiintoista tietoa, koska no, esimerkki nyt vaikka, että jos olet tuolla bränditunnettuudessa 3 joukossa, jotka asiakas muistaa, mutta et olekaan tuolla harkintaryhmässä, mitä sitten? Mielikuvat ei ehkä ole sitä, mitä sä oot odottanut. Tavoitteeksi voi asettaa myös paras mahdollinen hinta tavoitteen kasvattaminen, eli vaikkapa se kilohinta tai tuntihinta, tai asiakashankinnan hinnan alentaminen, tai haluttujen mielikuvien yhdistäminen siihen sun brändiin. Sitten saadaan näihin sitä tietoa. Niin monen kertaan on mainittu tämän bränditutkimus, mutta se nyt tuolla ykkösenä. Tietenkin omat järjestelmät, eurojen kehittyminen,
NPS-mittaukset, erilaiset asiakaskyselyt, mediaseurannat vaikkapa Meltwaterin kanssa yhteistyössä tai suorat brändihaut ja niiden seurat. Aika harva seuraa bränditunnettuutta. Mä en tiedä, mä heitän tässä sellaisen retorisen kysymyksen, ei tarvitse nostaa käsiä tai vastata, mutta ootteko jo tutkinut teidän brändin tunnettuutta? Ja mistä voi lähteä liikkeelle? Bränditutkimukset mielletään tosi kalliiksi, niin jos lähtisikin liikkeelle pienestä, jos vaikka ottaisikin 5 sellaista asiakasta, jotka eivät ole ostaneet sulta, mutta näet, että nämä olisi mun kohderyhmää, niin mitä jos kysyisikin heiltä? Mitä tilitoimistoja sulla tulee mieleen maakunnasta esimerkiksi? Ja sitten se, että mitä mielikuvia siihen yritykseen liitetään. Aloittamalla ja tutkimalla, eli se inspiraatio 99% perspiraatiota käyttöön ja lähteä kokeilemaan. Jotenkin niputtaa tätä, eli jos miettii brändin rakentamista, niin tarvitaan sitä luovaa brändäystä. Ja mitä luova brändäys tarvitsee taakseen, mitä tietoa, niin se tarvitsee tietoa kohderyhmistä, asiakaspersoonista, kilpailijoista, positiosta, arvoista, visiosta ja missiosta. Ja luovassa brändäyksessä sieltä syntyy yritykselle visuaalinen ilme, pääviestit, erilaisia markkinoinnin mainonnan konsepteja, kanavat, yhtenevät materiaalit ja sisältöjä. Luova brändäys tarvitsee tuekseen myös sitä tietoa, ja että me päästään kehittämään ja ymmärretään, mihinkä asiat vaikuttaa, niin bränditunnettuus on hyvä olla tiedossa, tai olisi hyvä olla tiedossa, ja sitä voi hakea tietoa siitä esim. Tutkimalla näitä brändihakuja, tai tutkimalla autettua tunnettuutta, ja vaikkapa asiakashankintahintaa. Ja että me päästään suunnitelmallisesti kehittämään, niin meidän on hyvä asettaa tavoitteet, mittarit, tehdä se mittaus, analysoida tietoa ja kehittää sen pohjalta. Ja kun me panostetaan sekä siihen brändin rakentamiseen että siihen taktiseen markkinointiin, niin silloin me tehdään markkinointia, joka sisältää oikeassa suhteessa sitä magiikkaa ja logiikkaa, houkuttelee ja saa ostamaan. Ja ihan lopuksi haluan päättää tämän tähän, että kaiken keskellä on kuitenkin ihminen. Ja tämä siksi, että kun puhutaan tosiaan datasta, niin se on niin jotenkin, puhutaan niistä luvuista ja tulkitaan niitä. Mutta ajattelen niin, että kun me kysytään ihmiseltä, keskustellaan ihmisen kanssa, markkinointia tehdään kuitenkin ihmisille ja myös sitä dataa tulkitsee ihminen, niin kaiken keskellä on ihminen. Kiitos. Oliko meillä linjoilta tänne kysymyksiä tai täältä? Live-osallistujilta Pauliinalle kysymyksiä, niin vaihdetaan samalla Heidin esitystä tänne estraadille. Tuleeko yleisöstä Sanna Männikkö ainakin sieltä? Tavallaan vähän niin kuin kysyttiin meiltäkin intolaisilta jotakin. Mä vastaan, että into ei ole tehnyt vielä mielikuvatutkimusta, mutta tänä vuonna itse asiassa agendalla. Me ollaan kyllä NPS, nyt toki kyselty vuosittain, mutta ihan semmoista vähän niin kuin tarkempaa mielikuvaa, jota kysyä, jolloin ehkä kysymys sulle, että voitko sanoa yhden asian tai kaksi, minkä olisi niin kuin teidän bränditutkimuksessa sulle semmoisena ahana, että okei, no tätä en osannut odottaa, tai että näinhän niin juuri on, tai minkä päälle te voitte nyt lähteä jotenkin rakentamaan. Apua, mitäs siellä oli? No ainakin se, että
oli mielenkiintoista tutkia sitä, että mitä sanoi ne asiakkaat, jotka oli käyttänyt meidän palvelua, ja mitä sanoi ne asiakkaat, jotka tunsi meidät, mutta eivät olleet käyttäneet meidän palvelua. Niin sitä oli mielenkiintoista niin kuin tutkailla ja lähteä niin kuin miettimään ja nyt sitten syventään, että mitä se meille tarkoittaa. Mutta siis iloksi nousimme top kolmaseen top of mindiin, että tunnettuus oli hyvä. Yes. Kiitoksia Pauliinalle omastakin puolesta. Tosi mielenkiintoista kuulla. Ja tuo brändin rakentaminen ja semmoinen on markkinoissa semmoinen osa-alue, missä ainakin itse haluan kehittyä ja mennä eteenpäin. Tuli vielä mieleen tuosta autetusta tunnettuudesta, että monesti yritykset saattaa just mieltää, että on kallista teettää vaikka tämän tyyppinen kyselytutkimus, mutta mulla on myös kokemuksia siitä, että sitä kyselytutkimusta niin sitä voidaan hyödyntää sitten myös liidin hankintaan. Eli siellä saattaa nousta aika mielenkiintoisia keissejä, jolloin itse asiassa se tutkimus saattaa maksaa itsensä myös takaisin, ja sitä kautta voidaan saada niitä liidejäkin kiinni, kun käydään keskustelua yrityksestä ja sen tarjoamista palveluista ja niin edelleen. No joo, yes. Mun nimi on Heidi Petäjämäki ja mä oon viestintä- ja markkinointipäällikkönä tosiaan Rauhala-yhtiöt Oyn konsernilla. Vastaan meidän emoyrityksen Rauhalan ja sitten meidän kahden tytäryrityksen Prima Yrityslaskenna ja OVS Finlandin markkinoinnista ja viestinnästä. Ja hyvästä työyhteisöstä kertoo se, että mulla vilkkuu tuolla Teamsin ikkuna, jossa OVS liiketoimintajohtaja Jukka Sippola huikkii, että tässä on sulle hyvä musavinkki ja jotakin. Meillä Jukan kanssa toi musiikkimaku kohtaa, niin sitten Teamsin kautta voi myös niitäkin viestejä sitten laittaa, että käypä kuuntelemassa. Kaksi sanaa meidän yrityksestä Rauhala, niin meidän toimipiste on täällä Seinäjoella, mutta toimitaan valtakunnallisesti koko Suomessa. Ja Rauhalasta, jos tarvitset jonkinlaisia palveluita, niin mitä mieltä siis saa? Mieltä saa yritysohjelmistoja. Jos tarvitset toiminnanohjausjärjestelmää, kirjanpidon, palkanlaskennan, työajan seurannan järjestelmiä, kannattaa kääntyä meidän puoleen. Ja samoin sitten IT-ulkoistamispalvelut, tietoturvapalvelut, Microsoft 365-palvelut, niin ne löytyy Rauhalasta. Prima on tilitoimisto, eli kirjanpidon ja palkanlaskennan ulkoistaminen. Ja tuo OVS, se tekee taas sitten sähköistä sanomanvälitystä, eli asiakkaiden järjestelmät saadaan keskustelemaan keskenään niin, että esimerkiksi tilaus, toimitus ja laskutusliikennettä ei tarvitse hoitaa puhelimitse tai paperilla tai sähköpostilla hankalasti, vaan tosiaan järjestelmät keskustelee keskenään. Eli taloushallinto ja IT-painotteinen konserni ollaan. Mutta minua aina naurattaakin, että enhän minä näistä palveluista mitään tiedä. Minä vaan markkinoin niitä. Eli meillä on kyllä loistavat asiantuntijat sitten hoitamassa itse näitä palveluita. Mun tehtävänäni on hoitaa tätä markkinoinnin ja viestinnän kenttää. Ja itsestäni ehkä nyt voin sanoa sen verran, että minulla on 3 lasta, josta 3. otin vielä mukaan tähän esitykseen. Ja sitten mulla on 1 mies, ja sitten mulla on 1 kissa ja 1 koira, niin olisiko ne tärkeimmät? Yes. Tässä lyhyesti vähän sisältöä, mitä ajattelin teille käydä läpi. Puhua häilyvästä markkinoinnista. Sitten vähän B2B-markkinoinnin viime vuosikymmenistä, mutta tässä ei ole tulossa mitään sellaista ikävää historiapläjäystä, älkää peljätkö. Sitten vähän markkinoinnin mittauksesta, ja sitten toivottavasti pystyisin antaa teille ihan semmoisia konkreettisia työkaluja ja vinkkejä lopuksi. Eli lähdetään vähän sieltä kaukaa ja tullaan sitten niin kuin käytäntöön. Ja mä oon vähän sen tyyppinen ihminenkin, että jos multa kysyy, että vaikka mitä sä oot tehnyt tänään tai mitä kuuluu tai näin, niin sitten mä aina lähden sieltä kaukaa. Että no aamulla mä heräsin ja sitten, niin kuin, että sitten käydään päivä läpi. Niin mennään vähän niin kuin samalla tutulla kaavalla mulle myös tätä esitystä. Hyvästä markkinoinnista. Vanhaa tietoa on se, että markkinoinnin ja myynnin raja on semmoinen häilyvä. Pitkään on käytetty yrityksissä tätä tämmöistä ostosuppilua niin, että tuolta ylhäältä lähtee markkinointi hankkimaan sitä vaikka verkkosivujen kävijämäärää ja sieltä se pikkuhiljaa konvertoituu liidiksi ja liidit
luokitellaan ja sieltä se valuu tarjouksiksi ja sitten siellä lopussa tulee muutama kauppa myynnille. Ja tällaista, niin kuin, tämän tyyppistä tavallaan ostosuppilon optimointia on tehty yrityksissä ja pyritty kuromaan sitä myynnin ja markkinoinnin kuilua umpeen ja saamaan se viesti kulkemaan puolin ja toisin ja niin edelleen. Ja se on vähän semmoista vanhaa tietoa, se ei ole huonoa tietoa, sitä voi todellakin hyödyntää vieläkin ja monissa jutuissa voi tarvita. Mutta mitäs muuta on tullut tilalle? Nyt siihen markkinoinnin ja myynnin joukkoon on otettu tämä asiakaspalvelu. Eli on otettukin tämmöinen kokonaisvaltainen ajattelu, ihan tämmöinen ympyräajattelu sen asiakkaan ympärille. Tuolla keskiössä on asiakas ja sitten siellä tämä markkinointi, myynti ja asiakaspalvelu pyörii ympärillä. Ja puhutaan tämmöisestä kokonaisvaltaisesta asiakaskokemuksesta. Jos mietitään ihan markkinoinnin isoimpia trendejä tällä hetkellä, ja ehkä viime vuonnakin on ollut tosi vahvasti jo esillä, niin se on tämä asiakaskokemus. Eli nämä ei ole mitään semmoisia niin kuin erillisiä asioita enää, vaan työntekijöiltäkin vaaditaan paljon enemmän tänä päivänä sitä, että pitäisi ymmärtää vähän oma, ylittää sen oman tontin sinne esimerkiksi asiakaspalvelussa myynnin ja markkinoinninkin puolelle. Ajatuksena ja varmasti mikä tähän on ikään kuin ajanut, on se, että kun tuotteilla ja palveluilla ei voi enää erottua, niin sillä asiakaskokemuksella voi. Se on jotakin semmoista, mikä on tosi hankalasti kopioita, niin se on niin kuin joku yrityskulttuuri. Ja mikä tässä asiakaskokemuksessa olisi tavoitteena, niin jokaisen tulisi yrittää vähentää kitkaa siitä asiakaskokemuksesta. Eli jos me ajatellaan, että siellä on se markkinointi, myynti ja asiakaspalvelu, niin mitä tavallaan sulavammin ja jouhevammin ja nopeammin se meidän pyörä pyörisi, niin se kuvastaisi sitä, että sitä parempi se asiakaskokemus on. No monesti kuitenkin meillä sitten on vähän niitä kokemuksia, että ei olekaan ihan niin jouheva, että vähän tökkii jossakin vaiheessa. Kuinka moni on esimerkiksi törmännyt vaikka johonkin somemainokseen, verkkokauppaan mainostanut jotakin tosi hienon näköinen mainos, ja sitten se päädyt sinne verkkokauppaan, ja lopulta se ostaminen on tehty vaan niin sairaan hankalaksi, että sä luovutat. Että okei, pitäkää sukkanne, tai voi olla, että niillä on tosi hyvät verkkokaupat, mutta pitäkää sukkanne, tai mitä nyt tunkkeja sitten myyväkään, että antaa olla, että mä en jaksa, kun tää on näin hankalaa tää ostaminen. Eli tämän tyyppisiä me huomataan, ja yritysten olisikin tärkeä lähteä pohtimaan siitä, sitä omaa asiakaskokemusta, että mitkä siellä on se sitten markkinointia, myyntiä tai asiakaspalvelua, mitkä siellä on niitä kitkakohtia, mihin voisi vähän niin kuin jotakin öljyä laittaa niin, että se toimisi paremmin. Ja isot talot hyödyntää tavallaan tuota asiakaskokemuksen trendiä tosi vahvasti. Isoihin taloihin on aina jotenkin tympeä verrata sen takia, että tavallaan sitä samaistumispintaa on ehkä hankala löytää, mutta sitten toisaalta me voidaan oppia niitä paljon. Eli jos mietitään vaikka jotakin Netflixiä, niin heillähän tosi vahvasti mietitään tätä niin kuin ihan personointia, joka on myös markkinoinnin trendi, eli mietitään ihan yksilön tasolta sitä asiakaskokemusta. Ja jos verrattaisiin vaikka mun ja mun miehen Netflixin sitä etusivun näkymää, niin mun miehellä olisi tosi todennäköisesti jotain semmoista ihan ihme semmoista zombi jotain sellaista, niin kuin se koko fiidi täynnä, mitä tavallaan Netflix ehdottaa, että tykkäsit tästä, niin tykkäät ehkä näistäkin zombijutuista. Ja sitten taas mulla olisi ehkä jotakin Beverly Hillsin täydellisiä naisia, niin tykkäät varmaan New Yorkinkin täydellisistä naisista ja kaikista näistä. Ja tämä on tavallaan sitä semmoista personointia ja asiakaskokemusta, mitkä on niitä isoja markkinoinnin trendejä tällä hetkellä. Nyt sitten pari tällaista termiä ja ajatusta. Eli SLA:sta XLA:han. Paljon yrityksissä puhutaan tämmöisestä service level agreement, niin kuin tämmöisestä asiakaspalvelulupauksesta. Ja se monesti käytännössä tarkoittaa sitä, että asiakkaalle, että jos sä oot meidän asiakas, niin me luvataan, että me 2 tunnin sisällä vastataan aina kaikkiin tukipyyntöihin ja
Palvelu sisältää vaikka kuukausittaisen tunnin kestävän raportointipalaverin ja annetaan hyvin tämmöisiä tarkkoja niin kuin mittareita siihen, että mitä se palvelu on. No monet yritykset sanoo, että niillä ei ole niin kuin resursseja tehdä tämmöistä service level agreement, niin kuin lupausta asiakkaille. Sen takia, että jos nyt on vaikka kivijalkamyymälä ja teillä on semmoinen ajatus, että minuutissa pitää pystyä asiakkaalta kysymään, että voinko palvella, kuinka voin auttaa. Niin jos siinä kivijalkamyymälässä nyt on vaikka 2 työntekijää, niin sehän voi monissa tilanteissa olla mahdotonta. Niin yritykset monesti pesee itseänsä vähän niin kuin, että no ei tehdä tuota service level agreementia ollenkaan. Ja sitten joissain tapauksissa se voi olla ihan turhakin. Eli sitäkin kannattaa miettiä, että no onko siitä hyötyä asiakkaalle, että se joku tukipyyntö ratkeaa 2 tunnissa. Jos se tukipyyntö on sen tyyppinen, että asiakkaalle ei ole väliä, ratkeaako se vaikka 1 päivän aikana vai 2 tunnissa. Eli sitäkin kannattaa vähän miettiä. Välillä voi olla hassujakin tämmöisiä asiakaslupauksia, joille ei ole asiakkaalle arvoa. Mutta sitten siitä ajattelusta ollaan ehkä menossa enemmän tämmöiseen XLA:han, eli Experience Level Agreement -ajatteluun, asiakaskokemusajatteluun. Ja tässä on nyt semmoinen juttu, että tästä niin kuin yritykset ei oikein voikaan pestä käsiään. Koska vaikka te ette miettisi, että minkälainen kokemus meidän yrityksestä jää, niin siitä jää jonkinlainen kokemus. Eli sen takia ehkä sitä kannattaa miettiä, että pystyisikö ihan sanallisesti niin kuin miettimään talon sisäisesti, ja sitten sitä ehkä kannattaa markkinoidakin, että minkälainen se meidän XLA Experience Level Agreement asiakkaille päivyksi on. No, nyt ollaan siis tultu siihen niin kuin ajatukseen, että huomio pitäisi olla koko siinä asiakaskokemuksessa, ja markkinointi ei kosketakaan vaan jotenkin sitä liidin kiinni saamista ja sen tyyppistä, vaan menee sinne ihan myynnin ja asiakaspalvelun asti ja pyritään saamaan se pyörä pyörimään mahdollisimman nopeasti. Ja kurkataan sitten vähän sinne B2B-markkinoinnin viime vuosikymmeniin. Ja tässä kohdassa sanon semmoisen asian, että mä oon B2B-markkinoinnin asiantuntija, eli mulla ei ole ihan hirveästi kokemusta kuluttajapuolen markkinoinnista, joten jos sä oot kuluttajapuolella tai kuluttajapuolen asiantuntija, niin mieti ehkä sitten, että miten näitä juttuja ylipäätään, mitä mä kerron, niin pystyisi nyt kuluttajapuolelle sitten hyödyntämään. Eli ensin oli, otetaan tuosta yksi taaksepäin, eli ensin oli tämmöinen asiakassuhteiden aikakausi B2B-puolella, ja silloin asiakkaita, niitä vietiin, oli asiakaspäiviä ja käyttäjäpäiviä, niitä vietiin risteilylle, niitä syötettiin, niitä juotettiin, ja se oli niin kuin tavallaan sitä asiakassuhteen ylläpitoa ja asiakkaiden hankintaa ja niin edelleen. No, sen jälkeen tuli sitten tämmöinen liidien aikakausi. Mentiin eteenpäin, huomattiin, että hei, että esimerkiksi ihan verkkosivujen kautta voidaan saada kiinni näitä liidejä, ja innostuttiin inboundista. Mä oon puhunutkin, että semmoisen perinteisen markkinoinnin niin kuin hyvä vertauskuva on se, että se on vähän niin kuin moukari, millä husitaan näin ilmaa ja toivotaan, että johonkin osuu. Vähän niin kuin telkkarimainos tai radiomainos tai kylmäsoitto ja niin edelleen. Sitten tulikin inbound, joka on vähän niin kuin semmoinen magneetti, joka pyrkii vetämään puoleensa kaikki ne, ketkä on jo kiinnostuneita sun palvelusta. Eli esimerkiksi jos joku googlaa nyt sitä palkanlaskentaohjelmaa, niin se päätyykin Rauhalan sivuille ja lataa sieltä palkanlaskennan opasta ja niin edelleen. Ja sitten kun myyjä soittaa sinne, niin se tietää jo, että asiakas on ehkä kiinnostunut tästä. Ja se lähtee sitten myymään sinne sitä palkanlaskentajärjestelmää, eikä esimerkiksi vaikka kirjanpito-ohjelmaa. Ja niin edelleen. No, nyt sitten pitää vielä laajentaa ajattelua sieltä tänne kasvumarkkinoinnin aikakauteen. Ja oletteko huomanneet, että nykyään rekrytoidaan tosi paljon kaikkia uusia titteleitä, niin kuin esimerkiksi kasvuhakkereita, joita ei muutamia vuosia sitten vielä rekrytoitu. Ja mitä se kasvumarkkinointi mun mielestä on, niin mä oon tehnyt siihen tämmöisen määritelmän. Eli kasvumarkkinointi on mitattavaa luovuutta kokonaisvaltaisen asiakaskokemuksen parantamiseksi.
Kuljetaanko uudestaan? Oli tosi hyvä jotenkin. Mulla oli yliopistossa sellainen professori, joka aina siteerasi itseään ja nyt mä huomaan, että mä niin kasvumarkkinointi on mitattavaa luovuutta kokonaisvaltaisen asiakaskokemuksen parantamiseksi. Eli siinä kasvumarkkinoinnissa, kun siinä pyritään siihen asiakaskokemuksen parantamiseen, niin jollain tavallahan sun pitää pystyä erottautumaan. Eli erilaisia ideoita, villejäkin ideoita, mutta niitä samalla koko ajan testataan ja nopeasti. Ja sehän meillä niin tästä markkinoinnissa ja myynnissä ja asiakaspalvelussa kaikissa on vähän haasteena, että ei ole niin absoluuttisesti yhtä oikeaa tapaa. Ja sen takia niin pitää tehdä. Sen takia pitää testata. Ja kaikki niin villitkin ideat lopulta sit perustuu siihen, että jos se juttu toimi, niin skaalataan se isompaan, tehdään enemmän, katsotaan toimiiko vielä. Ja jos se juttu ei toiminut, niin sitten ajetaan se alas. Ja Suomeen on pikkuhiljaa rantautunut tämmöinen fail fast-kulttuuri, mikä mun mielestä on tosi hyvä juttu. Ja Jeff Bezos Amazonilta, jos tunnette, niin on sanonut näin, että being wrong might hurt, but being slow will kill. Ja se kertoo aika paljon tämän hetken niin kuin yritysmaailmasta. Yrityskulttuurit on aika rakentaa sellaisiksi, että tämmöinen nopean testaamisen kulttuuri on mahdollinen. Ja yrityksissä on tosi monesti haasteita just siinä, että niin kuin sitä testaamista ja nopeaa kehitystä ei päästä tekemään. Ja niitä esteitä voi olla esimerkiksi se, että Joni saa nyt asiakaspalvelussa idean, että olisi tosi kiva kokeilla, että toimisiko meillä chatti tässä niin kuin asiakaspalvelussa. Ja tätä chattia varten Joni konsultoi esimiestään, joka konsultoi esimiestään, joka konsultoi esimiestään, joka kutsuu koolle johtoryhmän, joka tekee päätöksen, jonka se siirtää seuraavaan palaveriin, koska ei ole tarpeeksi aikaa. Ja niin kuin se prosessi on niin hirveän kankea, että se Jonin hyvä idea jää sieltä asiakaspalvelusta todennäköisesti ehkä testaamatta. Sitten saattaa olla vaikka sellaisia tilanteita, että nyt se Joni ei uskallakaan sit sanoa mitään, kun se pelkää, että jos se toimikaan, niin sittenhän on kyllä irtisanominen edessä tai joku valtava rangaistus, häpeä, kasvojen menetys, että kun hän nyt meni tämmöiseen ehdottomaan, se ei toiminutkaan. Tai sitten yksi juttu voi olla, että ollaan niin sairaan kiireisiä, ettei kerta kaikkiaan ole aikaa sille luovuudelle, ideoinnille, mittareiden suunnittelulle. Ja tavallaan tämmöiset asiat estää sitä, että yrityksessä ei päästä tähän fail fast-kulttuuriin ja testaamisen kulttuuriin. Ja toinen juttu sitten ehkä suomalaisille pitää vielä sanoa, että yrityksissä pitää niin kuin uskaltaa epäonnistua ja onnistua. Ja se epäonnistuminen on semmoinen, että jos te nyt innostutte tämmöisestä testaamisen kulttuurista, kasvumarkkinoinnista ja niin edelleen, niin ei voi olla niin, että kun tulee ensimmäinen epäonnistuminen, niin sitten johtaa sille, että mut ei me tähän lähetty, ei me tähän sitouduttu, vaan silloin yhtenä rintamana ollaan siinä. Ja toisaalta sitten taas se onnistuminen, niin jotenkin suomalaisessa kulttuurissa monesti vähän sille, että me ei viitti, kun ollaan niin nöyriä ja näin, niin ihan oikeasti niitä onnistumisiakin voi juhlia. Jos teidän pitäisi kuvailla yhdellä sanalla, että minkälainen on hyvän työpaikan ilmapiiri, niin mikä se sana olisi? Kun mä pidän Rauhalassa sisäisen viestinnän perehdytystä, niin mä aina tätä kysyn. Ja tähän on ihan tutkittukin, että se tulos on turvallinen. Yrityksissä pitää olla psykologista turvallisuutta. Ja se tarkoittaa sitä, että siellä on mahdollisimman vähän sellaisia tekijöitä, jotka aiheuttaa häpeää, sitä kasvojen menettämistä, epävarmuuden tunnetta, arvottomuuden tunnetta ja niin edelleen. Ja että tämmöinen niin kuin sen kokonaisvaltaisen asiakaskokemuksen testaamisen kautta saatava parantaminen on mahdollista, niin siellä yrityksessä on oltava psykologista turvallisuutta. Ja sen verran sanon, että mä en tunne sun pomoja, mulla on niinku kivat pomot, jotka laittaa musavinkkejä ja muita, ja koen, että on niinku turvallinen
ja psykologisesti turvallinen työyhteisö, jossa saa onnistua ja saa epäonnistua, ja johto näyttää siellä hyvää esimerkkiä, ja työpaikan ilmapiiri on johdon vastuulla. Mutta sitten joskus voi olla vähän niitä mahdottomiakin pomoja, on kuullut, että joillakin on, niin kannattaa myös muistaa se, että se työpaikan ilmapiiri ei ole vain joku semmoinen passiivinen vallitseva tila, johon tullaan, vaan jokainen meistä, myös työntekijät, luo sitä aktiivisesti itse. Eli ole sää se psykologisesti turvallinen työkaveri siellä. Ja tästä psykologisesta turvallisuudesta voisin sen verran vielä sanoa, että taas isoon taloon, jos verrataan Googleen, niin siellähän on ihan omat yksiköt tähän testaamiseen. Ja on hauskoja tämmöisiä sivustoja, niin kuin killbygoogle.com tai Google Cemetery, tämmöinen Googlen hautausmaa, jossa on ihan niin kuin satoja ideoita, mitä ne on niin kuin kokeillut ja sitten todennut, että tämä ei toimi. Ja sitä voi käyttää myös semmoisena hyvänä lähteenä itselle, että niin kuin lohdutuksen sanana niin suurin osa testeistä epäonnistuu. Eli niin kuin se, että se ei haittaa. Se ei haittaa. No, puhuin tuosta kasvumarkkinoinnista, mutta mä myös mietin, että voisiko olla tämmöinen termi kuin miten voit tehdä kasvumyyntiä, tai että miten asiakaspalvelusta voi tehdä kasvuasiakaspalvelua. Tähän muutama tämmöinen idea, että musta tuntuu, että mulla nykyään sähköposti täyttyy semmoisista massasähköposteista, jotka on tehty semmoiseksi henkilökohtaisen näköisiksi. Eli niitä lähetetään yrityksistä, myynti lähettää ja lähestyy. Ja ei siinä mitään pahaa. Mutta mä oon välillä miettinyt, että mikäköhän se niistä se vastausprosentti on ja niin edelleen. Että mitä jos niihin lisäisi hitusen vaikka inhimillisyyttä, niin että sä lähettäisitkin sen ekan massapostin jälkeen toisen massapostin, jossa lukisi, että oho, liite unohtui. Ja sitten niin tavallaan tämä. Että vaikka se olisikin se massaposti, niin vähentäisikö se sitä massapostin leimaa? Saisiko se esimerkiksi erilaisia reaktioita aikaan? Eli tämmöisiä hyvin, hyvin pieniä testejä ne voi olla. Sen ei tarvi heti olla joku megalomaaninen sivustouudistus, mitä testataan, vaan nimenomaan pieniä arjen tekoja. Tai mitä jos siellä asiakaspalvelussa mietittäisiin, miten me saadaan tikettien määrää vähennettyä, niin mitä jos sen ihan kaikista yleisimmän jonkun kysymyksen, niin tehtäisikin sille nettisivulle yksinkertainen vastaus tai joku koulutusvideo, minkä voisi vaan tökätä asiakkaalle, tai mitkä voisi olla niitä keinoja vähentää sitä asiakaspalvelun esimerkiksi tikettien määrää. Nyt me on tämän mennessä opittu, että on se kokonaisvaltainen asiakaskokemus, jota pyritään parantamaan, ja sitten, että sitä voidaan parantaa, niin pitäisi olla semmoinen yrityskulttuuri, missä se testaaminen on mahdollista. Niin mitenkäs näitä testejä voisi sitten lähteä mittaamaan? No ensimmäinen mun juttu on tietysti se, että sitä markkinointia voi ihan oikeasti mitata. Mä oon niin kuin tosi vähän semmoinen tavallaan paskeripäinen markkinoija, että mä koen, että mä en ole sillä lailla semmoinen luova, että mä saisin välttämättä niin kuin jotakin taivaalta semmoisia merkkejä ja niin kuin viinilasin ääressä keksisin stereotypisesti jotain villejä ideoita. Mä oon enemmän sen tyyppinen, että mä katson sieltä datasta, että tuo ei klikannut tuolta, niin minäpä kokeilen näitä eri sanoja tyyppisesti. Että sitä luovuuttakin on hirveän monenlaista, eikä ole nyt oikeaa eikä väärää tapaa tai parempaa tai huonompaa. Mutta tämä mittaaminen on mulle niin kuin myös semmoinen keino olla luova. Ja sitä markkinointia voi tosiaan ihan oikeasti mitata. No se mittaaminen lähtee tutusti tietysti siitä, että mikä on yrityksen strategia ja mitkä ne on ne sen tavoitteet. Turha mitata kasvua, jos ette hae kasvua. Mitatkaa vaikka sitten sitä kansainvälistymisen onnistumista, jos te sitä tavoittelette. Eli ne pitää niin kuin tavallaan sitouttaa ne testit ja kehitystoimenpiteet ja tavoitteet aina siihen, että mikä se yrityksen strategia on. Ja sittenhän siitä voi tehdä osatavoitteita, voi tehdä kampanjoita, voi tehdä vielä kampanjoiden alle paljon pienempiä tämmöisiä nopeita testejä, joita lähteä sitten testailemaan.
Ja niin kuin tuossa Pauliina hienosti kertoi, niin dataa on kaikkialla. Se ei ole niin kuin se ongelma, että meillä ei ole dataa. Vaan mun mielestä ongelmana on se, että se on siiloutuneena eri järjestelmiin. Ja sitten me ei oikein tiedetä, että mitä sille voisi tehdä. Mutta sitten Heidi Petäjämäki 2021 on lanseerannut tällaisen hienon ajatuksen, että data on kuin suklaata. Eli aloita seuraaminen yhdestä ja kohta haluat toisen. Ja tällä mä tarkoitan niin kuin sitä, että jos mittaaminen on teillä tosi alkutekijöissä, niin päätä se ensimmäinen juttu, mitä sä lähdet seuraamaan, koska kohta sä tiedät, mitä sä kysyt seuraavaksi. Eli jos sä pohdit sitä, kuinka moni, niin kuin paljon meidän verkkosivuilla on kävijöitä, niin kohta sä kysyt, että mistä ne on sinne tullut, kauanko ne siellä on, mitä ne siellä tekee, miltä sivulta ne lähtee pois ja niin edelleen. Se sun niin kuin tiedonjano kasvaa. Eli jos se mittaaminen on alkutekijöissä, niin päätät vaan, että nyt me lähdetään tästä liikenteeseen. On se sitten kyse markkinoinnin mittaamisesta, asiakaspalvelun mittaamisesta, myynnin mittaamisesta, mistä tahansa. Ja sitten se data kannattaa koota helposti silmäiltävään muotoon. Tässä nämä numerot, mitä on, niin ne on nyt ihan huttua, mutta tämä on niin kuin se data, mitä mä seuraan markkinoinnista. Ja tässä on tosi paljon niin kuin tavallaan semmoista rakennettu sitä ajatusta sinne, että mitenkä me saadaan niitä liidejä kiinni ja mitenkä ne sitten tulee meidän asiakkaaksi vai eivätkö tuu. Ja nyt ei kannata sitten sitä säikähtää ja masentua, että no en heti keksi kyllä, että me osattaisiin tuollaista tehdä tai muuta. Niin ei meilläkään heti tämä ollut tällainen. Meillä oli ehkä tämä eka sivu ja sitten siihen tuli vähän toista sivua ja samalla lailla meillä tätä jatkuvasti kehitetään ja päivitetään. Mulla on töissä sellainen ihana tilanne, että meillä on sellainen Iia siellä ja sitten mä Iialle soitan, että mä haluaisin tämmöistä ja tämmöistä ja tämmöistä tietää ja sitten se lähettää mulle tällaisia. Se on aika hienoa. Iia ette saa, mutta voitte lähestyä just vaikka Boosteria tai muita datataloja, markkinointitaloja, niin ne ihan varmasti on niillä työkalut koostaa teille ja rakentaa markkinoinnin mittareita ja raportointivälineitä. Ja tähänkin on koottu kolmesta eri paikasta sitä dataa. Että me saadaan se data niin kuin yhteen, nähdään miten ne vaikuttaa toisiinsa ja niin edelleen. Eli se data kannattaa koota helposti silmäiltävään muotoon ja nimenomaan niin, että sä näet sieltä, että kuinka lähellä me ollaan sitä tavoitteen saavuttamista ja niin edelleen ihan sillä, että sä vaan meet kurkkaamaan, eikä niin, että sä jonnekin Excelin syövereihin tai jonnekin niin kuin hukut sinne numeroihin. Vaan että sä näet graafista, että nyt ollaan vähän niin kuin pakkasella tuossa, että laitetaan tehoja sinne, niin saadaan käyrää ylös. Otan tämmöisen ihan perusesimerkin vielä tästä mittaamisesta. Eli miten se markkinoinnin voi nyt laskea auki esimerkiksi sinne myyntiin asti. Ja leikitään, että on yritys, jossa myyntitavoite olisi vaikka 1 000 000. Sehän on semmoinen kiva pyöriä luku. Ja 50% tulisi vaikka verkkosivujen kautta liidejä ja 50% tulisi perinteisen myyntityön kautta. Ja myyntitavoite oli tosiaan nyt se 1 000 000 ja myyntikanavat oli ne verkkosivut ja perinteinen myyntityö. Ja 50%, puolet ja puolet tulee näistä kanavista. Ja mitä se nyt on sitten euroina, niin 500 000 tietysti. No sitten kun lähdetään laskemaan sitä auki, niin myyntitavoite on 1 000 000 ja verkkosivujen osuus siitä 50%, eli 500 000 pitää saada. Tämä tietää keskikaupan suuruudessa, se olisi vaikka 10 000, niin me tiedetään, että meidän pitäisi saada verkkosivujen kautta 50 kauppaa. Sen jälkeen katsotaan tarjouksien määrää. Kun me tiedetään, että meillä tarjouksista kotiutuu kaupaksi 40%, niin me pystytään laskemaan, että hei, toi 50 on 40% tarjouksista
joita meidän pitäisi tehdä. Eli meidän pitää tehdä 125 kappaletta tarjouksia vuodessa. Ja niin edelleen me voidaan laskea tätä ylöspäin. Paljonko me tarvitaan myynnillisiä keskusteluita? Me tiedetään, että 125 kappaletta on 70% niistä myynnillisistä keskusteluista, joille päästään sitten tekemään tarjous. Me tarjotaan sitten, tarvitaan 179 myynnillistä keskustelua vuoteen. No, liidien määrä. Me tiedetään, että liideistä myynnilliseksi keskusteluksi niin 20% menee. Me tiedetään, että 895 liidiä pitäisi saada verkkosivujen kautta. Ja siitä edelleen, paljonko me tarvitaan verkkosivuvierailijoita. Me tiedetään, että verkkosivuvierailijoista 5% konvertoituu meillä liidiksi. Me tarvitaan 17 900 vierailijaa vuodessa. Eli tällä lailla sitä voidaan niin kuin laskea ylöspäin ihan matemaattisilla luvuilla, että mikä se markkinoinnin ja myynnin tavoite on. Ja tämähän voi, jos taisi vaikka vuositavoite, niin tämähän voi jakaa sitten kvartaaleille, kuukausille, viikoille, niin edelleen. Koska monesti voi olla siinä mittaamisessa se, että me tiedetään, että verkkosivuilla käytetään tämän verran väkeä, mutta me ei tiedetä sitä, että onko se nyt hyvä vai huono. Mutta nyt me tiedetään, kun meillä on joku, mihin sitä peilata. Tämä on esimerkkinä siitä, että sitä markkinointia todella voi mitata, sitä voi tehdä tavoitteellisesti. Ja se on, niin kuin markkinointi on numeraalisempaa kuin jotenkin ajattelettekaan. Nyt vielä viimeisenä haluaisin sitten antaa teille semmoisia muutamia työkaluja ja vinkkejä. Eli kun puhun siitä nopeasta testaamisesta ja siitä, että lähdette mittaamaan ja niin edelleen, niin monelle tulee semmoinen, että ne on aina hirveän kalliita investointeja ja muuta. Niin ei välttämättä heti kannata ottaa sitä vaikka chattia verkkosivuille jollakin kalliilla palvelupaketilla, jos se nyt on ihan sata varma, että toimiiko se. Vai on monia semmoisia vaihtoehtoja ja työkaluja, millä sä voit ensin vähän testata, että olisiko tämä hyvä, ja sitten päivittää ehkä parempaa ja yritykselle sopivampaa ja niin edelleen, kun sä oot sen testin saanut suoritettua. Ja mä näytän teille tämmöisen YouTube-kanavan kuin Growth Tribe. Ensinnäkin yrityksenä on hirveän mielenkiintoinen, puhuu tästä kasvuhakkeroinnista ja kannattaa heihin tutustua. Mutta heillä on siellä tämmöinen Growth Insights-sarja, johon kannattaa kans tutustua. Siellä on paljon videoita, jossa on teemoittain, esitellään niin kuin silleen näin, työkaluja erilaisiin juttuihin. Jos sä haluat kerätä liidejä, minkälaisia työkaluja on olemassa, jos haluat tehdä kuvakäsittelyä tai sä haluat tehdä kilpailijaseurantaa tai sä haluat tehdä jotakin, mitäs muuta siellä voisi olla, somea, tekoälyä, datan keräämistä, niin edelleen. Niin täällä on monia sellaisia hyviä työkaluja, jotka on joko ehkä ilmaisia, niissä on free trialeita tai niissä on pieniä kustannuksia. Niin suosittelen, että tämä on semmoinen hyvä, millä lähteä liikkeelle. Ja poimin sieltä nyt sitten sekä markkinointiin, myyntiin, että sinne asiakaspalveluun yhdet esimerkit, käydään ihan nopeasti läpi. Esimerkiksi siellä on tämmöinen usabilityhub.com, ja tämä on tämmöinen sivusto, missä muun muassa, siellä on paljon muitakin ominaisuuksia, niin sä voit ottaa screenshotin siitä sun verkkosivujen etusivusta ja kysyä, että minkä alan yritys on kyseessä, ja mikä tekee yrityksestä erilaisen ja uniikin. Esimerkiksi nämä on kaksi tosi hyvää kysymystä, mitä kysyä. Sitä kuvaa näytetään 5 sekuntia sen palvelun käyttäjille, ja sä saat 10 vastausta sitten sen 5 sekunnin näytön perusteella. Ja miksi 10? Sen takia, että mä oon jotenkin tutkinut, että sen jälkeen niin kuin tavallaan se on riittävä otos siihen, että saadaan dataa tästä. Ja sitten sä tiedät esimerkiksi sitä, että kun sulle tulee verkkosivulle joku käymään, niin tietääkö se, minkä yrityksen sivulle se tuli? Tietääkö se, mistä on kyse ja niin edelleen? Tämmöinen vinkki nyt vaikka markkinointiin. Mun mielestä markkinointitoimistot voisi tosi hyvin hyödyntää tätä asiakkaille, kun ne tekee, niin testataan ennen kuin antavat asiakkaille. Ja samatin, jos Intolla on vaikka joku hieno tapahtuma tulossa tai muuta, niin onko tarpeeksi selkeä heti se sanoma siinä tai muuta? Kelle tilaisuus on suunnattu tai jotain muutahan siellä voisi kysyä.
kanssa. Sitten on tämmöinen, vaikka tämmöinen Hofstede Insights, niin näillä sitten taas voi olla vaikka myynnissä, että te lähdette nyt Kiinaan tekemään sitä, niin sä pystyt valitsemaan tänne erilaisia maita, ja sitten se näyttää sulle täältä dataa, että minkä tyyppisiä kulttuureja ne on, ja sitten sä voit lukea vielä tarkemmin täältä nyt kiinalaisesta kulttuurista ja suomalaisesta kulttuurista ja niiden eroista ja niin edelleen. Ja sä pystyt valitsemaan tuonne tosi monipuolisesti kaikkia maita, että jos on vaikka joku kansainvälisyys tai tämän tyyppinen. Ja sitten vaikka sinne asiakaspalvelun puolelle on vaikka tämmöinen Wisedam-palvelu. Tämä on mun mielestä ihan huono tämä kuva, mutta kun mä en nyt löytänyt just parempaa. Mutta siellä te voitte tehdä vaikka tämmöisen tiimille tämmöisen yhteisen allekirjoituksen. Saatte visuaalisesti kivan. Voitte kokeilla ohjata siellä eri juttuihin. Tai jos asiakaspalvelu saa tehtäväkseen tehdä vaikka lisämyyntiä, mikä voi olla monesti asiakaspalvelussa hankalaa, niin tämä voi olla esimerkiksi yksi semmoinen tapa kehittää sitä, että tehdäänkin meille jotenkin kiva tämä allekirjoitus ja mietitään sitä kautta. Tämmöisiä, niin kuin, tämmöisiä ohjelmia, esimerkkejä, tämmöisiä, niin niitä on niin kuin ihan pilvin pimein, tutustukaa niihin ja miettikää, testatkaa, kokeilkaa ja sitten älkää tehkö niin prosessista liian kankeaa ja hankalaa, vaan sitten vaan ajatte alas ja menette seuraavaan juttuun. Ja lopuksi, niin teille, jotka ette ole markkinoinnin taloissa, niin wow, markkinointitoimistot on tässä luovuuden ja mittaamisen tukena. Minäkin niitä monesti tarvitsen. Eli ei hätää, kääntykää heidän puoleensa. Toki minultakin aina saa kysyä, mutta sitten minä olen siellä Rauhalassa, että mä sitten voin yrittää sitä työajan seurantaa järjestelmää tyrkyttää samoin. Ja sitten ehkä vinkki markkinointitoimistoille ja ylipäätään tarjoatte nyt sitten ulkoistamispalvelua, tai niin kuin Rauhalalle ja Primalle OVS:llekin. Niin Heidi Petäjämäkin on sanonut näin loistavasti, että tiedän ostavani palvelua tarpeeseen, kun tunnen olevani huoneen tyhjin. Ja tämä on semmoinen niin kuin tunne, mistä kannattaa nauttia. Eli aina kun oot huoneessa, jossa koet olevasi tyhmin, niin tiedät, että sulla on viisasta seuraa, sulla on mahdollisuus oppia, sulla on mahdollisuus kehittyä ja mennä eteenpäin. Ja ehkä siinä, että markkinointitoimistot pystyy hyvin näillä mittareilla niin kuin tuomaan esille sitä palvelun arvoa ja takaisinmaksuaikaa ja niin edelleen. Mutta mä just sanoin meidän yhdelle kumppanille tuossa toisessa päivänä, että nyt kun me jään äitiyslomalle, niin meillä sitten johto nukahtaa, jos te käytte vaan tätä, että näin moni näki mainoksen ja näin moni klikkasi ja didadaa, että teidän on pakko kertoa, mitä tehdään seuraavaksi. Ideoikaa, mitä voisi muuta testata. Että jos on nyt joku just tämmöinen yksinkertainen Google Adsin ulkoistamispalvelu, kertokaa niille display-mainonnasta ja discovery-mainonnasta ja YouTube-mainonnan mahdollisuuksista ja niin edelleen. Ideoikaa niille ja auttakaa niitä testaamaan. Kiitoksia paljon juuri sinulle. Sieltä heti Tapiolla oli. Kiitoksia Heidi erinomaisesta esityksestä. Oli paljon uutta. Oli jotain vanhaa tai tuttuakin, nimittäin se massapostituksen inhimillistäminen on semmoinen kokemus, kollegiaalinen kokemus. Nimittäin kollegan kanssa kerran tehtiin isoa sähköpostitusta ja ei jäänyt liite puuttumaan, mutta siitä otsikoksi tuli semmoinen örtskörtskörts. Ja ei muuta kuin menemään vaan ja hetken päästä ei kun. Mutta siihen tapahtumaan tuli ennätysmäärä yleisöä. Ja nimeltä mainitsemana kollega, voitko sä Niina paremmin? Ei, sitä mieleen. Inhimillisyys toimii tietysti. No. Sain sillä hetkellä firman Mokaan lahjapaidan omakotipöydälle, meillä on sellainen käytössä. Tämä kertoo, että meidän työyhteisö on erittäin turvallinen tähän kokeilukulttuuriin. Onko vielä kysymyksiä täältä tai verkosta linjoilta vai onko erääkö kysymyksiä?
Sannalta. Minulla ei ehkä ole myöskään kysymystä, mutta mahtava esitys ja aivan huippua se aloitus siitä, se hissipuhe, että miten voi niin kuin kolmen noinkin tavallaan hankalan yrityksen bisneksen kertoa niin kuin alle minuutissa. Aivan loistavasti kiteytetty, siitä kyllä proivoin. Minulla on nimittäin suunnaton ongelma siinä ja se varmaan ainakin mainostoimisto ihmisille kaikille vinkkeiksi, kun te teette yritysten viestintää ja toinen toistaan maksavampia nettisivuja. Niin kun mä käyn paljon yritysten sivuilla katsomassa, että mitä ne tekee, ja mä haen sieltä sellaista virkettä tai kahta, että mitä me tehdään, mä en löydä sitä. En hirveelläkään löydä sitä, että siellä luvataan asiakkaille valtavaa asiakaskokemusta ja valtavaa palvelua, mutta ei kerrota yhtään, että miten se oikeasti tehdään. Että ihan sellaisia tiiviitä kiteytyksiä, yksi virke, joka kuvaa, mitä se yritys tarjoaa, niin se olisi aika kova juttu. Sun suusta se tuli aika tehokkaasti. Mä en tiedä, miten se teidän nettisivuilla on. Älä ole tämmössä palautetta. Kehitetään. Kiitos. Kiitos kovasti. Oli tosi paljon ajatuksia herättävä esitys ja ihania kuoltteja Heidi Petelämältä. Oli siellä, menee varmasti käyttöön ainakin tämä, että data on suklaata ja ensimmäisestä palasta se lähtee, se koko levyn nauttiminen, mutta se on jo LinkedInissä. Se on jo napattu sinne. Kiitos kaikille tosi paljon osallistumisesta. Meillä tulee tästä tallennejakoon, jos haluatte vielä palata sisältöön myöhemmässä vaiheessa, niin pääsette siihen sitten sukeltamaan. Ja niille, ketkä on ilmoittautunut tai halukkaita menemään tähän Afterwork tapahtumaan tuonne Vekseliin, mikä on enemmän tuohon startup-skeneen pureutuva juttu, niin olkaa hyvä. Täällä on ainakin Johanna Rintamäki ja Tapio Seppälä siellä suuntaamassa täältä sitten sinne. Niin minkä vaan mukaan. Ja Inton tapahtumia ei nyt kovasti enää tässä ennen lomia ole jäljellä, mutta syksyllä aloitetaan taas ainakin tuo tässäkin sisällössä mainittu LinkedIn on siellä. Otetaan tehokäyttöön ja siihen tutustutaan ja sitten on yrityksen talouteen liittyviä valmennuksia tulossa, että pysykää kuulolla sitten syksylläkin ja tervetuloa mukaan. Ehkä enemmän sitten livenä kuin tuolla verkossa. Kiitoksia kaikille.